Kerran kauan sitten siinä maassa, josta sadut tulee, tapahtui hirveitä. Niin hirveitä, että kaikuja siitä voi kuulla Egyptistä ja Saksasta ja kaikkialta, missä vaan satoja kerätään. Maassa asui kuningas. Kuninkaalla oli kuningatar ja kuningattarella oli tytär. Tytär oli sellainen nuori, kaunis nainen. Ja kuningatar, hän se vasta kaunis olikin. Kävi sitten niin, että se kuningatar kuoli. Ja kuningas mietti, että hän haluaa uuden vaimon. Uuden vaimon, joka olisi yhtä kaunis ja ihana kuin se edellinen. Ja sillä kuningattarella oli ollut sellainen nilkkarengas, joka sopi vaan kuningattarelle sen sironilkkaan. Ja niinpä se kuningas sitten teki silleen, että se lähetti sen hovimiehet ympäri maailmaa testaamaan, että olisiko jossain sellainen nuori nainen, jonka jalkaan se kuningattaren nilkkarengas sopisi. Ja ne kävi sitten ympäri maailmaa ne hovimiehet ja jokaisessa palatsissa ja jokaisessa mökissä ja kaikkialla. Mutta ne ei löytänyt sellaista tyttöä, jolle se sopisi se nilkkarengas. Ja niinpä sitten lopulta oli enää yksi paikka jäljellä ja se oli se kuninkaan palatsi. Ja kaikki naiset, jotka asuivat siellä palatsissa ja kaikki tytöt niin kutsuttiin paikalle, että kenelle se nilkkarengas sopisi. Ja ainoa, jolle se sopi, oli prinsessa. Siellä hovissa asui sellainen vanha eukko. Vanha eukko, joka köpötteli semmoisen sauvan kanssa. Sekin oli koittanut sitä rengasta, sitä soitettiin kaikille. Ja se vanha eukko semmoiselle kuninkaalle, että miksi et mene naimisiin tyttäresi kanssa? Se kuningas sitä sitten mietti ja se päätti, että näin hän tekee. Ja ruvettiin valmistelemaan häitä ja sille prinsessalle sanottiin, että se on menossa naimisiin sitten. Ja se jotenkin niin kuin, kyllä vähän innostui siitä, mutta sille ei kerrottu, että se menee naimisiin sen kuninkaan kanssa. Ja no se tietysti halusi tietää, että kuka sille oli suunniteltu aviomieheksi. Ja se sitten kyseli ja lopulta, kun se lupasi sellaisen rannekorun, niin se sai yhden kamarineitonsa kertomaan sitten, että häntä on suunniteltu vaimoksi isälleen. Prinsessa kauhistui aivan hirvettävästi. Se oli että ei näin voi tapahtua, että mitä ihmettä, tämä on ihan hirveätä. Ja se sitten päätti, että jotain täytyy tehdä tälle asialle. Te sen herroimalla isänsä kanssa rupeaa menemään naimisiin. Ja se mietti, että miten se pystyisi viivyttämään niitä häitä, että se saisi vähän lisäaikaa. Se sanoi sitten isälleen, että siellä päin hääjuhlat oli sellaisia monipäiväisiä. Sanoi isälleen, että se haluaa, että sille teetetään puku ennen niitä häitä. Ja se sanoi, että sen puvun pitää olla sellainen, että siinä on kaikkien kedonkukkien värit. Ja sen pitää olla tehty hienoimmista silkeistä ja kirjailtu loistokkaimmilla tavoilla. No siinä sitten kesti tietysti aika kauan, että se puku saatiin tehtyä ja tyttö sai ostettua itselleen vähän lisää aikaa ja mietitty, että miten se nyt järkkäisi se, että sen tarvii isänsä kanssa mennä naimisiin. Ja se kuningas sitten kuitenkin järjesti sille sen puvun. Ja sitten se tyttö sai sen, se oli ihan todella hieno ja siinä oli kaikkien kedonkukkien värit, se oli sellainen mahtava. Sitten se tyttö mietti, että apua, että mitä, että nyt tää on valmis, pitääkö mun nyt mennä naimisiin. Ja sitten se sanoi sille isälleen, sille kuninkaalle, että juhlat on monipäiväiset, että kyllähän se nyt tarvii niihin juhliin jokaiselle päivälle oman puvun, että se haluaa sellaisen, missä on niinku kaikki auringonlaskun värit, sellaisen puvun, jonka pitää olla silleen kirjailtu hienoimmilla kulta- ja hopealangoilla. Ja se kuningas sitten järjesti, että sellainen tapahtui, että se puku teetettiin sille tytölle ja siinä kesti sitten aika kauan aikaa. Ja tyttö sai taas ostettua itselleen lisää aikaa, mutta sitten se kuningas oli silleen, että nyt tämä puku on valmis. Se tuli esittelemään sitä sille tyttärelleen, että nyt pitäisi sitten mennä naimisiin. Tyttö oli silleen, että ei, että apua, että mitä. Ja sitten se sanoi, että se haluaa, että sille teetetään semmoinen puku, jossa on kaikkien niin kuin yötaivaan tähtien ja semmoisten värit. Ja että sen pitää olla sellainen, niin kuin, että siinä pitää olla helmiä ja pitsejä ja sellaista. Ja sitten se kuningas rupesi sitä sitten teettämään sille. Ja sitten kun se puku oli valmis, niin se sanoi sille tyttärelle, että nyt ei teettää enää pukuja, että nyt mennään naimisiin. Ja se pisti päivän lukkoon. Ja se tyttö kauhistui, että sillä oli 3 ihan mahtavaa pukua, mutta sen piti mennä sen isän kanssa naimisiin, että eihän se niin kuin voi helvetti. Ja se rupesi sitten miettimään, että mitä se tekee. Ja
No se kävelysauvan kanssa kävelevä mummeli ei ollut ainoa semmoinen vanha ämmä siellä hovissa. Se prinsessa meni sitten puhumaan isoäidilleen, äitinsä äidille, että mitä sen pitäisi tehdä tälle asialle. Ja se oli semmoinen noita, se äiti. Ja se sanoi sille tytölle, että sillä on sille tytölle 4. puku. Ja se 4. puku oli sellainen hirvittävän ruma semmoinen kaapu, mikä oli tehty aasinnahasta. Ja se oli loitsittu, niin että kun se tyttö puki sen päälleen, sen aasinnahan, niin jos ei se halunnut, että sitä huomataan, niin sitä ei huomata. Ja se oli sellainen, että se oli niinku, se meni tästä, että sieltä ei niinku näkynyt suunnilleen mitään muuta kuin silmät sieltä. Se oli sellainen kaapu, semmoinen pitkä. Siellä pystyi pitämään vaikka mitä mieletöntä asua siellä alla. Ja niinpä se tyttö sitten, se otti ne 3 pukua, mitkä sen isä oli teettänyt sille. Ja se otti sen aasinnahan ja puki sen siihen päälle. Ja se lähti sitten sieltä isänsä palatsista pois. Ja se pystyi helposti lähtemään, koska sillä oli se aasinnahka-asu, joka oli semmoinen, että sitä ei niinku nähnyt sieltä tosiaan. Ja se lähti sitten maailmalle etsimään onneaan ja kuningas jäi sinne sitten ilman morsianta. Ja se lähti naapurivaltakuntaan ja se pestautui sellaiseen ison kartanoon töihin. Ja siellä kartanossa se sitten, se oli sellainen tosiaan, sillä oli se aasinnahka päällä ja se näytti aika sellaiselta kämäseltä ja se tuli sinne ovelle sillä lailla, että se teeskenteli olevansa kanssa se mummo, joka kulkee kepin kanssa, tuli se ja sinne semmoinen kyökkipiika avasi sen oven ja rupesi hätistelemään sitä tosiaan pois ensin, mutta se sanoi, että olen aasinnahka enkä mitään näe, mitään en kuule, eikä kukaan minusta välitä, enkä minä välitä kenestäkään. Ja se piika oli siinä vähän silleen säikähti sitä, että onko tuo joku ihme noita ja semmoinen. Siihen aikaan oli paljon noitia sillä seudulla. Ja se pyysi sitten sen kokin paikalle ja se aasinnahka sanoi sitten sille kokille, että olen aasinnahka enkä mitään näe, enkä mitään kuule. Kukaan ei minusta välitä, enkä minä välitä kenestäkään. Ja se kokki oli sitten silleen, että se mielestä oli oikeastaan aika hauska juttu. Se oli se, että hauska runonpätkä ja se pyysi sitten sen kartanon emännän paikalle. Kartanon emännän aasinnahka sanoi taas, olen aasinnahka enkä mitään näe, enkä mitään kuule ja kukaan ei minusta välitä, enkä minä välitä kenestäkään. Ja se kuningatar oli sitten sillä lailla, että nyt on kyllä aika eeppinen meininki ja se oli sillä, että tämä aasinnahka on hauska ämmä, että minä haluan sen tänne meille ja se sanoi sille kokille, että sen pitää pestata se sinne keittiöön. Niinpä se sitten siellä keittiössä jotain perunoita pesi ja semmoista siellä. Ja se kartanon rouva silloin aika usein niin pyysi sen sitten viihdyttämään itseään ja niitä kartanon hienoja naisia sitten. Se pisti aasinnahkapuvussa tuli se sitten sinne hienoon saliin ja ne jutteli sitten siellä ja aasinnahka kertoi kaikkia tarinoita ja se oli aika hyvä kertomaan. Ja ne naureskeli sillä ja sitten ne sanoi, että ne oli saanut kutsun semmoiseen kuninkaan palatsiin siitä yhtenä päivänä. Ja ne oli menossa semmoisiin suuriin juhliin, että tulisiko se aasinnahka mukaan. Että se on niin hauska täti. No aasinnahka sanoi, että hän ei tule, että olen aasinnahka, en mitään näe enkä kuule. Kukaan ei minusta välitä, enkä minä välitä kenestäkään, en välitä edes kuninkaista ja heidän juhlistaan. No, hän oli siis eri valtakunnassa kuin isänsä valtakunnassa. Ja ne lähti sitten ne muut naiset sieltä hienosta kartanosta. Ja sitten kun ne oli lähtenyt, niin aasinnahka puki sinne sen aasinnahkansa alle sen puvun, missä oli ne kaikki keronkukkien värit. Se laittoi sen aasinnahan siihen päälle ja se kulki sinne linnalle, mihin ne oli mennyt juhliin ne muut naiset. Ja se laittoi aasinnahan, otti siitä pois ja kääri sen rullalle ja laittoi sen kiven alle piiloon ja meni portista sisään. Ja se näytti niin kauniilta ja ihanalta, että kukaan ei edes kysynyt siltä, että onko sillä kutsua niihin juhliin. Ja se meni sinne, missä ne muut naiset oli. Ja ne siellä jutteli ja aasinnahka tanssi ja sillä oli hirvittävän hauskaa. Mutta sitten tuli aika vähitellen lähteä kotiin. Nainen, jonka kartanossa se aasinnahka asui, niin te rupesi puhumaan, että hänen pitäisi näiden seuralaistensa kanssa lähteä nyt kotiin. Ja silloin aasinnahka, hänelle tuli kiire. Ja hän otti taskustaan sitten
siinä oli puvussa kaikkea sellaista hienoa, niin sillä oli sen pussukka, ja se otti siitä pussukasta, repäs irti semmoset niin mielettömät semmoset niin pitsikirjailut, semmoset hienot, ja heitti ne lattialle. Ja ne naiset sitten, ne rupes niin keräämään niitä, ne oli ihan mahtavan näköisiä, ne rupes ihastelemaan, että mistä näin tuli. Ja sillä välin aasinnahka lähti sieltä huoneesta pois, ja meni takas portille ja puki ne sen aasinnahan päälle ja meni kotiin. Ja se just ehti sinne ennen kuin se kartanon rouva tuli. Ja se makasi siellä sitten keittiön lattialla siinä semmoisen niin tulisijan edessä, missä se yleensä nukkui. Ja sitten se tuli se kartanon rouva tuli siitä sitten niin kuin sanomaan sille, että kyllä sun olisi aasinnahka kannattanut olla siellä juhlissa, että siellä oli ihan mielettömän hauska. Ja siellä oli sellainen nainen, jota me ei oltu koskaan nähty, joka oli niin kuin hauskin kaikista. Ja se kertoi myös hyviä tarinoita, että vitsi, että aasinnahka sun olisi pitänyt olla siellä kilpailemassa sen kanssa niillä sun tarinoilla. Ja aasinnahka oli vaan silleen, olen aasinnahka, eikä kukaan minusta välitä, enkä minä kenestäkään välitä edes mistään tarinankertoista. Ja sitten se rupesi siellä niin vähän teeskentelyä, että se nukkuu ja se kartanon rouva meni sitten omiin hommiinsa. Ja no, siellä linnassa, missä ne oli ollut juhlissa siellä suuressa palatsissa, niin siellä oli sellainen nuori kuningas. Ja se kuninkaan äiti oli ollut siellä kartanon rouva ja niiden muiden naisten kanssa siellä juhlissa, missä se aasinnahkakin oli ollut. Ja se sitten sanoi sille pojalleen, sille kuninkaalle, että kuule poikani, että olisitpa sinäkin ollut siellä. Että siellä oli sellainen nuori aatelisnainen, mitä me ei tunnettu, joka oli ihan mahtava. Sillä oli niin hyvät jutut ja se oli niin kaunis ja sillä oli ihan mielettömän upea mekko ja tosi hyvä maku sillä tyypillä. Ja sitten se oli silleen, että kuningas sanoi, että me pidetään uudet juhlat ja katsotaan, että tulisiko se sinne. Ja niin järjestettiin sitten toisetkin juhlat, jonne se nuori kuningas toivoi, että aasinnahka tulisi. Aasinnahka tuli ja nuori kuningas ihastui tähän aasinnahkaan. Ja hän sitten sanoi äidille, että järjestää kolmannetkin juhlat. Ja kartanon rouva oli taas sillä lailla, että no niin, että aasinnahka tuu. Ja aasinnahka sanoi, että en tuu. Mutta tuli oikeasti, laittoi sen aasinnahkansa sitten sinne kiven alle taas ja pukeutui niihin yön värisiin vaatteisiin ja tuli sinne. Ja siellä sitten se nuori kuningas kosi aasinnahkaa. Ja aasinnahka sanoi, että jos sä tietäisit, kuka mä oon oikeasti, niin jos sä tietäisit, missä mä elän, niin mä en sulle kelpaisi. Kuningas sanoi, että ihan varmasti kelpaisit. Ja sitten se antoi aasinnahalle semmoisen käsirenkaan, mistä sanoi, että se tunnistaa aasinnahan. Ja aasinnahka meni sitten kotiin ja taas pisti sen nahan päälle ja meni sinne, ehti sinne ennen kartanon rouvaa. Ja kartanon rouva taas sanoi, että kyllä olisi myös pitänyt olla siellä juhlissa. No aasinnahka sitten sanoi, että jos kartanon rouva haluaa hänet juhliin, niin sen pitää järjestää itse sitten juhlat. Ja sinne juhliin pitää kutsua sekä se, niin kuin sen valtakunnan nuori kuningas, että se aasinnahan isä, se vanha kuningas sieltä naapurivaltakunnasta. Ja kartanon rouva oli semmoinen rikas nainen, tosi vaikutusvaltainen, niin se kyllä sai ne molemmat kuninkaat sinne kutsuttua sitten ja niin ne juhlat järjestettiin. Ja siellä sitten kun ne juhlat oli alussa, niin se löysi se nuori kuningas sen keitosta semmoisen puolikkaan rannekorun. Ja se oli silleen, että kukahan tän on niin tänne voinut, missä se, että kenellä, täällä joku on se mun kihlattu, että se on täällä jossain. Ja sitten siitä tuli vähän niin kuin sellainen seuraleikki, että ne lähti etsimään sitä. Ja sitä ei löytynyt niiltä hienoilta naisilta sieltä. Sitten löytyi tietysti aasinnahalta. Kaikki oli ihan hirveän kauhistuneita, että voi herra jumala, että tätä piti tulla kuuntelemaan tämän naisen jotain tarinoita, mutta tämä on vanha ämmä, että eihän toi nuori kuningas senkaan voi mennä naimisiin. Mutta se kuningas oli luvannut. Aasinnahka sitten istui siinä hienossa pöydässä niiden ihmisten kanssa ja sitä pyydettiin kertomaan tarina. No aasinnahka sitten kertoi tarinan sellaisesta tytöstä, joka oli karannut isänsä kuningaskunnasta sen takia, että se isä oli halunnut mennä sen kanssa naimisiin. Ja se aasinnahkan isä sitten tunnisti itsensä siitä tarinasta, mutta kun se aasinnahka oli pukeutunut niihin nahkoihin ja sellaisiin ja näytti vanhalta ämmältä, niin se ei tajunnut, että aasinnahka on sen tytär. Ja se sitten rupesi itkemään se kuningas ja oli silleen, että ihan kamala, että hän on etsinyt sitä tytärtä ja hän katuu ihan hirveästi, että mitä hänen pitäisi tehdä sille joka on syyllinen siitä, että miten hän saisi sen tyttärensä takaisin, että miten hän voisi hyvittää. Ja se aasinnahka sitten sanoi sellaisella mummon tärisevällä äänellä, että
kuningas, että sinun on luvattava, että se, joka on syyllinen tähän niin kuin tyttäresi ahdinkoon, niin että hän saa esittää, että se tytär saa esittää hänelle, tälle tyypille niin kuin 3 vaatimusta, ja että se syyllinen sen jälkeen niin tuomitaan sellaiseen, että se laitetaan sellaiseen tynnyriin, ja se tynnyri kieritetään niin kuin kaupungin läpi ja valtakunnan läpi, niin että kaikki saa pilkata sitä tyyppiä siellä tynnyrissä. Ja no se kuningas ajatteli, että se tarkoittaa sitä vanhaa ämmää, mikä oli ollut siellä, mikä oli sanonut sille kuninkaalle, että joo, että menen naimisiin sun tyttären kanssa. Ja se kuningashan oli silleen, että joo, että kyllä varmasti, että tämä niin kuin onnistuu, että voi esittää 3 toivomusta ja sitten laitetaan sinne tynnyriin, että tämä hoituu. Ja se rupesi heti silleen niin kuin kyselemään, että mistä saisi semmoisen ison tynnyrin, ja sitten siellä kartanossa oli semmoinen tynnyri jo valmiina, ja sitten se oli silleen, että no niin, että me laitetaan tämä ämmä tänne tynnyriin. Se oli sen hovimäkään, niin se oli mukana siellä, että se käski, että se tuodaan sinne. Ja silloin kun se nainen oli sit siinä, se vanha nainen silleen, että ärisinä, ei minutko tynny, ei minä olen niin pahana, niin silloin aasinnahka otti sen aasinnahkan pois päältään, ja sillä oli se yönvärinen mekko siellä alla, ja se sanoi, että isä, sinä olet syyllinen minun ahdinkooni. Ja silloin ne kaikki oli silleen, wow! Ja sitten se naapurivaltakunnan se nuori prinssi oli silleen, että jes, että hyvä, että pidin kiinni tästä kihlauksesta, koska kyllähän se olikin kuuma siellä aasinnahan alla. Ja sitten se aasinnahan isä ei voinut mitään muuta kuin pitää kiinni lupauksestaan. Ja ne kolme toivetta, mitkä aasinnahka sille esitti, oli ensinnäkin se, että tämän kuninkaan täytyy luopua vallasta, antaa kruunu tyttärelleen ja sallia tyttärensä mennä naimisiin tämän naapurivaltakunnan kuninkaan kanssa. Kuningas oli silleen, että no joo, okei. Ja sitten kun oli silleen, että nyt sitten tämä tynnyri, että tässä sut niinku kieritellään kotiin asti ja kaikki saa nauraa sulle. Ja no siitä se sitten rupesi olemaan silleen, että ei. Mutta se naapurivaltakunnan kuningas, se hänen tyttärensä nyt uusi kihlattu, oli silleen, että hei, sinä olet luvannut. Ja se ja ne kartanorouvan hoviväki, ne avasi sen tynnyrin ja sullo sen kuninkaan sinne tynnyrin ja ne naulasi sen kiinni. Ja niinpä sitten toi aasinnahka ja se nuori kuningas lähti sitten, teki sellaisen niin kuin hääsaattueen, että ne menee naimisiin siellä Aasinnahan uudessa valtakunnassa, missä hänelle pidetään niin kuin nämä mielettömät kruunajaiset. Ja sillä lailla aasinnahka oli siellä hienossa puussaan ja nuori kuningas oli siinä vieressä ja saattueen edellä kieritettiin sitä vanhaa kuningasta siellä tynnyrissä ja edellä kulki semmoinen tarinankertoja, joka kertoi tänne, että mikä oli tämä juttu, että täällä on tämä mies täällä tynnyrissä, joka on halunnut mennä tyttärensä kanssa naimisiin. Ja kaikki tuli sinne hurraamaan ja nauramaan sille ja olemaan silleen, että helvetti mikä äijä. Ja niinpä sitten pidettiin sitten siellä Aasinnahan omassa valtakunnassa kruunajaiset ja häät ja isä otettiin pois sieltä tynnyristä ja se vietti sitten jossain tornihuoneessa häpeilen eläkepäiviänsä. Ja Aasinnahka ja se kuningatar Aasinnahka ja naapurivaltakunnan nuori kuningas sit hallitsivat kaksoishallitsijoina näitä 2 valtakuntaa oikeamielisesti ja jalosti. Siihen asti, että heistä aika jätti. Oikeamielisesti ja jalosti sä voisit seuraa mun kanavaa ja jakaa tämän videon.